Joo, nyt on kuuma. Ja kärpäset pörrää ympärillä tässä näin. Nyt on vähän heittoasennuksella. Testataan esimerkiksi, että laitteessa toimii ennen kuin ruvetaan tekemään semmoista monen päivän johdotusta. Ja esimerkiksi kävi ilmi, että C-pussi johto oli jo lyhyt. Se pitää vetää eri puolelta tai jotain muuta. Jatkoa pitää kehittää. Ja katsotaan nyt sitten, kun laitetaan Martus Juha kiinni, että mitä tapahtuu. Täällä takapihalla on hyvä VLAN-kenttä, niin me saadaan tietokone kiinni tuohon. Ja tuossa on laitteesta, on tuolla etupäässäkin vielä. Odotetaan nyt uutta jalusta. Kaikki lähti ainakin päälle. Tuolla vilkuttaa joku valo. Mutta ne näyttää vielä positiiviselta. Aha, nyt se kaikki sammuu. Okei, meidän pitää testata uudestaan. Täällä lähti kaikki päivitykset nyt sitten ainakin kulkemaan. Aika nopeasti ainakin meni läpi. Okei, kaikki konduktori, kaikki kannattaa ensimmäiseksi. Kaikki päivittää ajan tasalle ennen kuin rupeaa mitään ihmeellistä säätämään. Tämä on mun ensimmäinen kosketus tähän päivittämisen tässä koneessa. Ne näyttää ihan okolta. Jokainen päivittää itsensä vuorotelle. Ensiksi tämä teki AKO-platformin, sitten konduktöörin ja sitten nyt veri äsken firmwaren tänne itse koneen. Kokeillaan, mitä se nyt tekee. No niin, nyt pitäisi kaikki olla kondiksessa ja kone käytössä. No, vahvistimekin loistaa. No niin, nyt on kaikki päivitetty. Ja, mennään vielä tällä hetkellä USB-johdolla. Ilmeisesti tietokone on niin vanha, että Bluetooth-versio on liian vanha tolle Helixin omalle Bluetoothille, mutta testaillaan sitä sitten. Pyydetään ohjeita sitten jotain muuta, jos sen saa toimimaan. Ja kohta numero yksi, mitä aina pitää ruveta tekemään. Ensimmäiseksi, kun ruvetaan säätämään uutta laitteesta ja DSP:tä, niin suojataan kaiuttimet. Ja sen jälkeen voidaan vasta ruveta tekemään, ottaa vähän ääntäkin ulos. Et ei mitään kohinoita, ei mitään ennen kuin on diskantit ja keskiäänit suojattu. Joo, nyt on kaiuttimet suojattu. Meillä on äänikin. Suppari liittimet on vissiin väärin vielä, mutta sille ei vielä kiirettä. Väärässä raune voi vaihtaa, kun tuolta on löytänyt vielä, millä pystyy vaihtamaan noita ulostuloja.